No mun tausta on kaikkea muuta, paitsi IT-alaa. Mä oon toiminut ravintola-alalla. Opiskelin Haaga-Helias. Mä oon aiemmalta koulutukselta yhteisöpedagogi. Pelialalla. Mä tykkäsin tosi paljon, kun tässä koulutusohjelman ilmoituksessa oli, että ei tarvi olla mikään valmis osaaja. Halusin tehdä tämmöstä niin kuin ihan eri juttua. Halusin vähän niin kuin korkeamman tason niin kuin koodausta. Vaikka se Microsoft-maailma tuntui mulle tosi vieraalta, niin mä ajattelin, että no, ehkä siellä opetetaan, niin mä voin hakea. Siis vois periaatteessa aloittaa nollatasosta. Okei, jonkun verran tietotekniikkaa ja teknologia pitäisi jonkun verran tietää. Tosi kivaa siinä koulutusohjelmassa oli niin kuin semmoinen hyvä ryhmähenki, että siinä aloittiin useampi samaan aikaan ja se oli semmoinen niin kuin vertaistukea. Tämä oli tavallaan henkilöitä, joiden kanssa pystyi samaistumaan ja käymään tätä matkaa vähän niin kuin yhdessä läpi, vaikka kaikilla oli omanlaisensa tausta siinä. Aika nopeasti siinä oppii oikeastaan aika paljonkin. On ollut tosi yllättynyt siitä, että miten monipuolista tämä työ on. Saa käyttää päätään töissä, ratkoa ongelmia, että tasasta ja tylsää tämä ei ainakaan ole. Parasta fellow mindin kulttuurissa on siitä, että voisi keskustella ihan mitä tahansa. Täällä on tosi rento tunnelma ja meininki. Jokainen saa olla oma itsensä ja oma persoonansa ja heittää vitsejä ja jakaa tyhmiä meemejä. On ollut myös niin kuin laneja ja kaikkia tämmöisiä, millä on, niin kuin, ne on ihan huippusisteja. Ja tässä löytyy semmoinen niin kuin psykologinen turvallisuutta. Että voisi olla ihan rehellinen ja voisi uskoa olla oma itsensä. No mun mielestä Fellowmindille sopii semmoinen tyyppi, joka on avoin, utelias ja rohkea. Avoin, rehellinen. Jos kiinnostaa niin kuin haastaa itseä ja opetella niin kuin tosi erilaisia teknologioita, niin semmoinen varmasti löytyy. Kannattaa tuoda mahdollisimman paljon sitä omaa osaamista esille ja myös samaa aikaa sitä omaa persoonaa. Ja todellakin suosittelen, ettei liikaa stressaa semmoisia niin kuin pikkujuttuja, tiedäks mä jonkun tietyn teknologian tai tuon. Niin ihan vaan, jos on semmoinen niin kuin teknologinen tausta ja kiinnostaa just niin kuin oppia uutta, niin sillä pääsee tosi pitkälle. Että haasteita kohti vaan. Todellakin hae. Hakekaa, olkaa rohkea, ei tällä purta.